Moi! Moi! Mitä saisi olla? Ottaisin kahvin ja jotain syötävää. Meillä olisi juustopiirakkaa, pullaa ja keksejä. Mitä haluaisit? Otan juustopiirakan. Mitä sinulle saisi olla? Ottaisin kaakaota ja yhden pullan. Haluatko kaakaohon kermavaahtoa? Ei kiitos. Olisiko sitten muuta? Ei tarvitse, kiitos. Tuleeko samasta vai erikseen? Samasta. Kortilla vai käteisellä? Kortilla. 13.50. Kiitos. Tarvitsetko kuittia? En tarvitse, kiitos. Juustopiirakka, pulla. Kahvin saa tästä ja kaakaon tuon pöytään. Kiitos. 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 Moi. Terve. Saako teiltä mukaan? Kyllä. Mitä haluaisit? Voisin ottaa yhden croissantin ja teen mukaan. Haluatko teehen hunajaa, sokeria tai maitoa? Vain hunajaa. Se maksaisi yhteensä 4,50. Kiitos. Haluatko kuitin? Voisin ottaa. Ole hyvä. Kiitos. Odotatko hetken, niin pakkaan sinulle mukaan. Selvä.